Moi taas ja oikein ihanaa sunnuntaita sinne päin. Mä nyt innostuin näköjään tehdä näitä tutoriaaleja vähän tälleen videomuodossa ja nyt mä ajattelin testata, että miten onnistuisi tämmöisen vähän monimutkaisemman lakkauksen esittely ja tällä tapaa niin kuin yhden videon muodossa, että mä oon sen verran käsi näiden tietotekniikkajuttujen kanssa, että mä en osaa editoida jälkikäteen näitä videoita, mutta katsotaan millä tapaa onnistuisi tää tälleen vaihe vaiheelta kuitenkin esitettynä. Ja tämmöistä lakkausta tosiaan lähdetään tavoittelemaan, eli tässä on tämmöinen ranskalainen manikyyri, missä on käytetty sitten paria eri sävyä, ja sitten noi on rajattu noi kuviot tuolla tapaa mustalla striperilla. Ja tosiaan kaikki lakkaus alkaa siitä, että mulla on tuossa pohjalla Orlin Bonder lakkaa, jonka mä oon ostanut ihan tosiaan näitä ranskalaisia manikyyriä ajatellen. Pääsen nyt ekaa kertaa testiin, että kuinka tää toimii. Tää mulla on jo tosiaan kynsien alla valmiiksi. Ja mennään sitten tuohon tutoriaaliin. Eli tässä mennään nyt vaiheelta sitten per kynsi. Ja aloitetaan sitten ihan tuosta pikkurillista, eli tässä on toi aluslakka. Ja millä mä aloitan, niin mä aloitan sillä, että mä laitan sinne tämmöisen ranskislakan alle. Eli tää on nyt sitten se ensimmäinen vaihe. Eli tällä tapaa. Ja tällä tapaa jatkat sitten jokaisen kynnen. Sitten me päästään vaiheeseen numero 2, mikä on, että me tehdään tämmöiset, niin kuin tässä keskikosormessa nyt näkyy, eli tämmöiset värilaikut eri lakoilla. Ja mä oon tähän mun lakkaukseen valinnut lakoiksi, niin mulla on China Glazin Lemon Fizz. Sitten mulla on Orlin Vavavoom, joka on tämmönen neoninen pinkki. Ja viimeisenä on sitten China Glazin Peachy Keen. Ja mikä tämän homman nimi tosiaan tässä on, niin me tehdään ihan vaan tommosia läikkiä tuohon kynnen pinnalle. Elikkäs aloitan nyt tällä Peachy Keenillä. Ja tosiaankin niin ihan vaan summamutikassa niin teen tommosen läikän tällä. Eli jokaisella tehdään yksi tommonen vähän isompi alue sille, että saadaan toi tippi tosiaankin niin peittoon. Sitten tulee tää Lemon Fizz. Mä laitan sitä sitten tuohon ihan sen viereen tolla tapaa. Nämä on sen verran peittäviä lakkoja, että nämä ei tarvi kuin yhden kerroksen. Se on musta ihan hyvä tähän lakkaukseen. Toki jos käyttää ohuempaa, niin sitten vaan useampi kerros päällekkäin, mutta kun käytät tämmöisiä vähän peittävämpiä, niin sä et sitä silloin tarvii. Ja noin. Tää on vähän tää mun pinkki. Ei ole ihan niin peittävä, niin mä laitan sitä vähän paksumman kerroksen. Noin. Elikkä siinä oli nyt sitten tää ensimmäinen vaihe, tehdään tommoset läikät. Ja tohon mun keskisormeen mä oonkin jo tehnyt nämä läikät valmiiksi. Ja ne on jo itse asiassa kuivunut, jolloin siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Ja tää seuraava vaihe on sitten, että me käytetään tämmöistä nail art lakkaa. Eli tämmöistä lakkaa, missä on tämmönen vähän kapeampi kärki. Tää mun oma on vähän jönkkiintynyt. Tätä on vähän vaikeampi käyttää. Mä koitin vähän tähän ohentajaa laittaa, mutta ei se paljon auttanut. Mä luulen, että ne on nyt viimeisiä juttuja, mitä tällä lakalla tehdään. Mutta mitä tällä tosiaan lyhykäisyydessään tehdään, niin tällä rajataan noi kuviot, mitkä tehtiin äsken. Eli ihan vaan lähdetään näitä tosiaankin rajaamaan. Noin. Välillä otetaan vähän lisää lakkaa. Tää on tosiaan muuttunut aika jönkiksi tää mun Kissin Nail Art lakka, mikä mulla nyt käytössä on. Mä oon miettinyt, että mä seuraavaksi varmaan hankin niitä Orlin Nail Artist lakkoja, koska ne vaikuttaa
aika hyviltä, ja kun on semmoisia vähän akrylimaalipohjaisia, niin niitä on ilmeisesti aika helppo käyttää, eikä tule tätä reaktiota, että tämä muuttuu tämmöiseksi yltiöpaksuksi tää lakka, koska tää pullo ei tosiaankaan ole lähelläkään loppumista, mutta ei tää enää ole kauhean käyttökelpoista, niin ei tämmösiä enää mulle. No niin, siltä näyttää sitten tosiaan näin. Tää siis ihan vaan rajasi vapaalla kädellä, noin, vähän tuli paksumpaa reunaa, mutta musta se ei tässä manikyyrissä oikeastaan haittaa, vaikka siellä on vähän tuommoista paksumpaakin. Yrittänyt hakea vähän semmoista pyöreätä muotoa noihin rajoihin. Ja sitten on se vaihe valmis. Ja sitten se näyttää tosiaan tältä. Ja sitten me päästään viimeiseen vaiheeseen. Ja kun tosiaan toi on kuivanut, toi musta lakka tuossa ympärillä, niin sen jälkeen pistetään päällyslakka. Kannattaa odottaa, että se oikeasti kuivaa, koska ne on vähän semmosia noin nail art-lakat helposti. Ne, vähän niin kuin leimauksetkin, ne lähtee aika helposti leviämään. Ja sitten mä laitan päällyslakan. Mulla on nyt tätä Sally Hansenin Diamond Flashia, ja mä oon aika rakastunut tähän lakkaan, koska tää ei kauhean helposti lähde levittää mitään kuvioita. Eli tää on siitä aika täydellinen. Ja tää on tosiaan pikakuivattava lisäksi, eli varmistuu, että nuo lakkakerrokset on varmasti sitten kuivunut, kun tätä laittaa, ja tulee kiva kiilto päälle. Eli pidemmittä puheitta laitetaan tänne etusormeen sitten tätä. Ja tässä vaiheessa niin mä suosittelen, että lakkaa myös noi kynnen kärjet. Sillä tapaa sä saat sille sun lakkaukselle vähän pitempää kestoa. Kuulkaas, se oli nyt sitten siinä. Eli sit kun sä teet ton saman jutun kaikille sun kynsille yksitellen, muista aina odottaa noitten välissä, että lakkakerrokset pääsee kuivamaan. Niin sit sun lopputulos on tämmönen. Tää voi kuulostaa vähän vaikealta, mutta kun tähän lähtee mukaan, niin ei tää oo. Ainut oikeastaan mikä toi haasteellinen juttu on se, että saa nail art lakkaa leviteltyä silleen, että se menee just siihen paikkaan, mihin itse sen haluaa. Että se voi olla aina aloittelijalta vähän se haaste, mutta tuskin on se homma, että mitä enemmän noilla leikkii, niin sitä parempaa jälkeä sitten tulee. Mutta tää oli tämmönen tutoriaali tällä kertaa. Toivottavasti te tykkäsitte ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi!